No niin, tervepä terve kaikki katsojat. Mehän ollaan totta kai se vitun Finkamesplayssä. Tää me kuvataan Skywarsia Ja me ollaan taas vierekkäin. Skywarsia kakkumapissa. Ja taas vierekkäin ja... Samat paikat, paitsi äsken sä olit tuolla samalla. Me äsken pelattiin tänään. Kuvaan jo. Mekin kuvataan. Ja Toi on se Pyyrö Makava kakkonen, muistat varmaan. joo, se homo. Hän kuoli. Ei se ole YouTube-kanava. Ei se kuule. He don't record. Mä laitan vettä tähän. Tuuks sä tänne? Joo. Sitten mä näin käskele tappaa. Mä en saanut mitään ihan paras kamaa, mutta... Tuu vaan suoraan, kukaan ei tee sulle mitään, no niin. Pärköyröpörö. Pärköydetään tosta ja mennään keskelle. Mennään tappaa toi Kislontan, se kuoleepi nyt. Ei oo enää blokkia. Mulla on. Mulla on 3 souppea. Ja laavaa. Hei, se heittää lumijuttuja. Heittäköt. Eikö nyt pysähdy, mennään nyt. Ei se tulee, mä sain se tulee ja se tappoi mut. Mulla ei ollut mitään armoria. Mä oon täällä alhaalla, se ei tiedä, että mä oon täällä. Mä en kerännyt syö soppaa, koska se... Se ei tiedä, että mä oon täällä, se laittaa tänne jotain laavaa, se tappaa itsensä tuolla. Mikä Jonne? Jonne. Tää Kislon on kyllä tämmönen perus Skyframe Jonne nuubi. Jep. Se tappoi jonkun, se on ihan OP! Se tappoi mutkin. Mennäänkö me toiseen vielä? Jaa. Ään. T. Nyt. Hyppä Harri. Ollaanko me maassa? Semmosia vierekkäin. Tän on tavallaan vierekkäin. Joo, venatkaa. Tää mun frapsi nyt jotenkin kaatu, no niin. Ja älkää sitten ihmetelkö, miksi mä aina kirjoitan chatin alussa tohon... Chatin alussa, mitä vittu. Siis matsin alussa kirjoitan aina jotain tohon chattiin, vaikka nyt DD, niin... Mä katson aina mun pistemäärä ja mä yleensä tykkään... En tiedä miksi mä tykkään, mutta mä tykkään spämmiä chattiin. Who like spam? Me ollaan niin jonneja. Kamat. Mutta ei siitä mitään ES on. Niin, ei me niinku juo mitään hirveet ES, mutta niinku me ollaan jonneja silleen, niinku jonneja vaan. Joskus energia joo, mutta ei silleen... Mut ei me silleen nyt paljon. Yleensä me juo jotain limukkaa tuolla kaupungilla. Tomminkää! Mä menin mun viereiseen tyypin saarelle, sillä oli joku D-Swordi. Ets! Tapoin sen. Sillä oli D-Swordi ees. Sillä oli 2 D-Swordia, haluatko toisen? Haluan. 2 timaa miekkaa. Se... Aha, se oot sinä. Otappa tosta toinen. Otaappa siitä timastisvorsti. Olisiko se vähän soppaa? On invi täynnä melkein. Anna mulla vaan yksi soppa. Meni jo. Onko sulla mulle bovi? Mulla on 8 arrovia. Mulla on itelläkin 4 arvea. Taas toi me Kislon. Lähtisikö kukaan miltään jutulta? Meikä heittää vaikka tontut alas. Toi me Kislon. Mennäänkö puun kautta? Joo. Tossa on banaaninkuori. Joo, anteeksi toi röyhtäys. Mä olin sen, tossa on banaaninkuori. Minecraftin logiikat on niin 5/5 3 vuudilla voi tehdä banaaninkuori. Niin, koska meillä on tää Pramaatikin päkkössä se... Niin, kulhon banaaninkuoret ja niinku... Saattaa vähän banaaninkuori. Voi vittu. Hei, se on povata. Pibri. Pimmalu. Onko se oikein Apple? Nope. No, jos tulee joku hyvä tilanne, MR Niko 1000 Skypeen. Ja vitut se menee. Mihinkäs Skypeen? No mä oon täällä alhaalla jo, ja täällä on joku Kisloni. Mulla on Enderpalli. Mä kuolen. Onko se joku Jonne? Meks mä tappaan sen? Kislon on siellä alhaalla. Se on oikeesti ihan häkkeri. Se äskenkin tappoi. Ei se kuollu! Mikä häkkeri kyllä. Otetaan tästä vähän suklaata. Häkkärin kunniak. Oliko tää niin video tässä? Eikö vielä yksi? Joo. Ään.
V. Nyt. Ja me aina lasketaan sille, että niinku jompikumpi sanoo eka, että vaikka N, toinen sanoo Y. Yleensä mä... Huijari. Ei liity taas tänne peliin. Huijari homo. Huijari, puijari, huijaa kaiken. Hei, missä nää oot? Mä sain Enderpearli. Huijari piedässä saarella. Eli mä tuun sinne. Mä voin tehdä vinkin tänne. Mitä vittua? Mä voin tehdä vinkin. Etskamaa. Apuseluuttia. Mä teen sellaisen vinkin, että mä teen tonne puun päälle tällaisen pikkusen peniksen, niin voit siitä suunnistaa. Pikkusen peniksen, no sehän on kiva. Tässä on sen pikkusen stoneelään käänti sinne. Suunnisteta penikseni kautta. Penisviiksi. Viiksi mies! Sylkee raivova suu. Hei, mä näen sut! Me ollaan melkein... Mun saarelle tuli Enderpearlilla joku ihme... Jospe 12. Etsijä. Ai saatana! Vittu mikä Jonne tuli mun Mä saarelle. tapoin sen Jospen. Joku Jonne tuli mun saarelle. Mennään tästä nyt vaikka tuonne Jonne saarelle, tosta tappaa sen. Meille ei mene hyvin. Ei mene hyvin tänään. Nyt ei oo hyvä päivä. Mulla on tynyä. Voi vattu Maria. No en kerennyt syödä soppaa. Noniin. Tää video oli varmaan tässä ja mennään sitten ensi videon parissa ja muistakaa tilata kanava, tykätä videosta, kommentoida jos haluatte. Ja moro vaan munkin puolesta. Joo, pakotamme kaiken. Se on sitten meidän osalta tällä kertaa moro!